Hyvää iltaa. Tervetuloa tähän Luonnontilusteen seuran järjestämään tiistai-illan luentotilaisuuteen. Tänään meidän puhuu Mikko Hyppönen aiheessa teknologia ja konfliktit. Mikko on tutkimusjohtajana Senso Fusionissa ja kaikki tiedämme, että hän on vihkiytynyt nimenomaan tähän päivän aiheeseen tietoturvasta ja vähän muustakin. Ole hyvä. Kiitos. Kiitoksia paljon ja oikein hyvää iltaa kaikille. Kiva kun olette paikalla. Nimi on tosiaan Hyppösen Mikko. Ja ura on ollut hyvin yksinkertainen. Mä oon koko ikäni tehnyt töitä teknologian aiheuttamia uhkia vastaan. Mä oon aloittanut tietokoneurani Nokian Mikromikko 1:llä, CPM-pohjainen tietokone, jota oli Hyrylän koulukeskuksessa Tuusulassa, oli ATK-luokka yläasteelainen. Mikko pääsi sinne ATK-luokkaan käymään aina joskus kokeilemaan niitä mikromikkoja. Sieltä se pikkuhiljaa lähti. Vuosi oli 82. Kotiin tuli Commodore 64 vuonna 84. Ja siitä ei mennyt kauaa, kun olin sitten jo julkaisemassa kaupallisia ohjelmistoja, mitä olin kehittänyt sellaisille 8-bittisille tietokoneille. Ja tämä taito, minkä näillä 1 MHz 6510 prosessoreilla aikanaan opettelin, osoittautui kullan arvoiseksi. Koska kun niistä vanhoista 8-bittisistä tietokoneista ei saanut mitään tehoa irti, ellei koodannut mahdollisimman lähellä rautaa, mahdollisimman matalalla tasolla, eli siis konekielellä. Se oli taito, jolle ei niin kauheasti ollut kysyntää sitten nopeammilla koneilla, noin 10 vuotta myöhemmin. Paitsi niillä ihmisillä, jotka joutuivat tutkimaan verkkohyökkäyksiä ja haittaohjelmia. Haittaohjelmat, eli siis virukset, jotka muuttuivat ongelmaksi siinä 80- ja 90-luvun taitteessa. Ja niiden analysointi vaati takaisin mallinnusta, eli siis reverse engineering. Sulle annetaan ohjelma ja sun pitäisi selvittää, että mitä tämä oikein tekee. Ja käytössäsi ei ole lähdekoodia. Jos puhutaan sen aikaisista MS-DOS-tietokoneista, niin siis tässä on exe-tiedosto. Mitä tämä tiedosto tekee? Pura koodia ja selvitä. Ja tämmöinen matalan tason osaaminen, jonka olin aikanaan kerännyt näillä kotitietokoneilla, oli juurikin se taito, mitä tarvittiin sitten haittaohjelmien tutkinnassa. Päädyin töihin vuonna 1991 pieneen helsinkiläiseen startuppiin nimeltään Datafellows. Joku täällä ehkä muistaakin semmoisen yrityksen. Siilasmaan Risto rekrytoi mut sinne työntekijäksi. Olin työntekijä numero 6. Meillä oli pikkuinen konttori tuossa Hietalahdessa, mistä sitten hieman myöhemmin muutimme Lauttasaareen Vavuliinin tielle. Ja me tehtiin kaiken näköisiä projekteja. Ensimmäinen mun projekti oli tietokantasovellus Hackman Arabian tehtaille, jolla siis ei ole kerta kaikkiaan mitään tekemistä tietoturvan kanssa. Mutta yksi asia, mitä Datafellows teki, oli tietoturvakoulutukset, joka pikkuhiljaa sitten johti siihen, että yhä enemmän turvasta kyseltiin ja ruvettiin lähettelemään postissa virusnäytteitä. Ja sen ajan posti, kun toi virusnäytteitä, ne oli siis lerppuja. Meille tuli säännöllisesti eri puolta Suomea ja pikkuhiljaa maailmaltakin kirjekuoria, missä oli 5-varttisia lerppuja ja sitten vähän myöhemmän 3,5-tuumaisia lerppuja, jossa epäiltiin, että tässä on ehkä joku virus, voitteko tutkia? Ja me sitten tutkittiin. Ja se ongelma oli niin alkutekijöissä, että moni ei uskonut koko ilmiöön, että tokkopa mitään viruksia onkaan. Ne on jotain samaa sarjaa kuin alligaattorit New Yorkin viemäreissä. Että se on tämmöinen urbaani legenda, että eihän nyt tietokoneessa mitään viruksia voi olla, että ihmisissä on viruksia. Mutta kyllähän ne ihan totta oli, kun lopulta suuret kansan syvät rivit uskoivat, että tietokonevirukset on ihan oikea asia. Ja sitten tuli se seuraava legenda, mikä oli se, että mistä ihmeestä niitä tietokoneviruksia oikein tulee. Että varmaan ne virustorjuntafirmat itse kirjoittelee ne kaikki virukset tehdäkseen itselleen bisnestä. Tämä oli semmoinen, mitä usein sain, niin kun kävin asiasta puhumassa, niin kysymys-vastausosiossa usein joku väärälle, joka tätä sitten rupesi jänkkäämään, että eikö niin, että te itse koodaatte ne kaikki virukset. Ja mä usein niitä sitten haastoin nyrkkitappeluun, että mikä, oletko valmis tosiaan puolustamaan kantaasi, mennäänkö tuohon ulos keskustelemaan, mutta ei ne yleensä koskaan sitten lähteneet. Mutta tavallaan se oli ihan ymmärrettävä
tämmöinen niin kuin harhaluulo, koska silloin 90-luvun alussa tai oikeastaan koko 90-luvun ajan ei löytynyt oikein mitään järkevää syytä, että miksi kukaan kirjoittaisi viruksia. Sen ajan virukset siis levisivät tietokoneesta toiseen. Kun yksi tietokone saastui, vaikkapa sen takia, että siellä kävi saastunut lerppu, niin sen jälkeen joka ainoa puhdas lerppu, joka siinä samassa laitteessa kävi ilman kirjoitussuojaa, sai tartunnan. Ja niin ne sitten meni koneesta toiseen, työpaikasta toiseen, maasta toiseen, matkustuksen mukana. Ja oli vähän vaikea ymmärtää, että miksi kukaan tämmöisiä koodaa. Varsinkin kun osa niistä oli tuhoisia. Tiettynä päivänä, perjantai 13. päivä, ne tuhoaa kaikki tiedot koneesta. No, maallikot miettivät, että miksi tämmöisiä koodataan. Kuka näistä hyötyy? Kukaan ei hyödy niistä mitään, paitsi virustorjuntafirmat, jolloin sen täytyy tietysti olla silloin, että ne on nämä virustorjuntafirmat, jotka niitä koodaa. Ja sehän ei kyllä pitänyt paikkaansa. Olen koko ikäni tätä puolta seurannut ja mä en tiedä yhtään tapausta, missä tietoturvayritykset olisi tehnyt mitään sinne päinkään. Mutta tämä harhaluulo haihtui itsestään 2000-luvulla, koska vuonna 2003 löysimme ensimmäiset haittaohjelmat, jotka tekivät rahaa. Alun perin se rahanteko haittaohjelmilla liittyy roskapostiin, spämmiin. Sähköposti, roskapostiahan lähetetään rahan takia. Alun perin se oli vaikkapa näitä Viagra-mainoksia, mitkä jotkut ehkä muistaa, että niitä tuli sähköpostiin tuhansittain ja mainostettiin Viagraa tai jotain muuta. Ja tietysti sitä tehtiin, koska sillä tienattiin rahaa. Roskapostittajien suurin ongelma oli spämmifiltterit, jotka usein pohjautui siihen, että tunnistettiin, että mistä osoitteesta ne spämmeijät lähettää spämmiä ja sitten blokataan kaikki siitä osoitteesta tulevat sähköpostit, jolloin heille syntyi tarve ostaa puhtaita koneita, siis sellaisia koneita, millä ei ole lähetetty spämmiä. No kenellä olisi pääsy tuhansiin, satoihin tuhansiin koneisiin? No viruskirjoittajilla, kun heidän viruksensa leviää tuhansiin tai satoihin tuhansiin koneisiin. Ja tässä syntyi markkinat. Spämmäjät, jotka teki miljoonia roskapostilla, rupesi maksamaan rahaa viruskirjoittajille. Että kun viruksesi on levinnyt noihin koneisiin, niin asenna sinne tämmöinen spämmiohjelma. Raha astui haittaohjelmakentälle kesällä 2003 ja se muutti kaiken. Vanhat harrastelijat hävisivät pitkälti, tilalle tuli kokonaan uudenlainen porukka. Ja tämän vuoden 2003 aikana me nähtiin myöskin toinen merkittävä mullistus. Me löydettiin ensimmäinen valtiollinen haittaohjelma. Siis valtion tekemä kyberhyökkäys, jonka tarkoituksena oli vakoilla. Meille tuli näyte pohjoismaisesta puolustusvälineyrityksestä. Ei ollut suomalainen, mutta hyvin iso alan yritys, johon oli tullut Kiinasta liitetiedosto, jota tutkittiin, ja se oli vakoiluohjelma, joka me myöhemmin sitten jäljitimme Kiinan kansanarmeijan koodaamaksi ensimmäiseksi vakoiluohjelmaksi, mitä koskaan mihinkään valtion pystyttiin kytkemään. Ja sen jälkeen näitä valtiollisia hyökkäyksiä sitten on tullutkin, ja paljon. Ja jos luennon otsikko on teknologia ja konfliktit, niin tämähän nyt näkyy erityisen hyvin nykypäivänä, kun me ajatellaan moderneja konflikteja ja nykyaikaisia sotia. Teknologia on aina muuttanut sotia ja muuttanut sitä, miten me sodimme. Jos me ajatellaan, minkälaista ihmisten väliset sodat oli 1000 vuotta sitten, niin silloinhan se oli vaan miekkoja ja jousipyssyjä, kun sen kummempaa teknologiaa ei ollut. Kunnes teknologia kehittyi niin pitkälle, että kyettiin rakentamaan sotalaivoja, mikä laajensi sodankäynnin maalta merelle, mutta siis merisodankäynnin keksiminen ei poistanut maasotaa. Sota vaan laajeni maalta merelle, kunnes meillä oli tarpeeksi hyvää tekniikkaa, että kehitettiin lentokone, mitä ruvettiin välittömästi käyttämään sodassa, hävittäjinä ja pommikoneina, eli siis ilmasota. Ilmasodan keksiminen ei poistanut maa- ja merisotaa, sota vaan laajeni uudelle alueelle, uudelle taistelutantereelle, uuteen domeiniin. No mitä on tapahtunut sen jälkeen? No avaruussota, satelliitit ja muut, ja tietysti kyberavaruussota. Ja jos nyt katsotaan tilannetta Ukrainassa vaikkapa tänään, missä tänään on Ukrainassa sodittu, niin siellä on sodittu maalla, merellä, ilmassa, avaruudessa ja kyberavaruudessa. Kaikissa näissä 5. Eli kybersota ei siis ole mikään erillinen ilmiö, että 2 maata sotisi keskenään kyberissä eikä missään muualla. Ei. Ihan niin kuin ilmasotakaan ei ole mikään erillinen ilmiö. Se on osa konfliktia. Konfliktissa tyypillisesti
Samaan aikaan taistellaan kaikissa näissä taistelutantereissa. Ja kyber ei myöskään tule olemaan viimeinen. En tiedä, mikä mahtaa olla se seuraava domeini. Kenties joku nanosodan käynti tai jotain muuta vastaavaa. Mutta joku sieltä tulee ja se ei tule korvaamaan näitä nykyisiä sodan ja konfliktin muotoja, se vaan laajentaa sitä. No mitäs tässä viimeisen 4 vuoden aikana? Ensi viikolla tulee 4 vuotta täyteen siitä, kun erikoisoperaatio alkoi. Mitä 4 vuoden aikana on nähty kyberissä, Ukrainassa ja Ukrainan ulkopuolella? No, Ukrainassa on nähty ihan konkreettisesti aika merkittävä määrä Venäjän valtion tekemiä kyberhyökkäyksiä Ukrainan kriittiseen infrastruktuuriin, mutta ei niin paljon kuin mitä olisi veikattu ennen sodan syttymistä. Venäjää pidettiin kovempana tekijänä kyberissä kuin mitä se nyt oikeasti on ollut. Venäjä on kyennyt katkaisemaan sähköt Ukrainasta 3 kertaan kyberhyökkäyksillä. Ovat onnistuneet tuhoamaan Ukrainan armeijan käyttämiä satelliittijärjestelmiä, ei siis näitä nykyisiä Starlinkkeja, vaan niiden edeltäjiä. Ovat onnistuneet tuhoamaan Ukrainan pankkijärjestelmän tietoja, ovat onnistuneet tuhoamaan Ukrainan rajavartiolaitoksen järjestelmät, mutta edelleenkin väittäisin, että se kokonaisvaikutus on ollut paljon pienempi kuin mitä kuviteltiin vaikkapa 5 vuotta sitten. No entäs sitten Ukrainan ulkopuolella, vaikka täällä Suomessa? No Venäjän valtio ei ole tehnyt tuhohyökkäyksiä Suomeen koskaan. Ei tämän sodan aikana eikä sitä ennen. Ei myöskään mitään merkittäviä tuhohyökkäyksiä mihinkään muualle Ukrainan ulkopuolelle tämän viimeisen 4 vuoden aikana. Se, mitä Venäjän valtio kyllä tekee, on vakoilu- ja tiedusteluoperaatioita, mutta niitä ne tekee aina. No se, mitä me on nähty konkreettisesti tässä viimeisen 4 vuoden aikana Suomessa, on ollut näitä DOSseja, hajautettuja palvelujohtohyökkäyksiä. Distributed Denial of Service, palvelujohtohyökkäys, suomeksi siis tietoliikenneruuhka. Mä tulin vähän viime tipassa tähän tilaisuuteen, koska Mäkelän kadulla oli ruuhka. Olin unohtanut, että siellä on tietyöt käynnissä ja kaistat puoliksi poikki. Ja me kaikki tiedetään kyllä, miltä se tuntuu, kun on liikaa autoja, että on kova ruuhka. Liikenne hidastuu ja pysähtyy. Ei liiku mihinkään. Mutta sitten lopulta se ruuhka laukeaa, sitten autot taas lähtee liikkeelle ja mitään pysyvää vahinkoa siitä ei jää. Se on tosi ikävä ja hankala, mutta mitään ei tuhoutunut, mitään ei rikkoutunut. Se vaan hidasti tai pysäytti toiminnan. Ja tietoliikenneruuhka on täsmälleen sama asia. Luodaan ylimääräistä liikennettä, joka osoitetaan johonkin palveluun, web-sivustoon, sähköpostiosoitteeseen, ruuhkautetaan se palvelu. Tulee vaikka 1 miljoona sähköpostia kerralla. Sieltä on aika epätoivoista etsiä niitä omia sähköposteja seasta. Tai verkkosivulle tulee 10 000-kertainen määrä liikennettä, niin se tukehtuu, hidastuu ja pysähtyy. Mutta mitään pysyvää vahinkoa ei ole. Mitään ei viety, mitään ei tuhottu, mitään ei vakoiltu. Nämä on ongelmia, mutta on ne aika paljon pienempiä ongelmia kuin monet muut tietoturvaongelmat, kuten vaikka tietovuodot tai lunnastrojalaiset, joilla konkreettisesti tuhotaan tietoa. Mutta kyllä nämä palvelujohtohyökkäyksetkin on ihan oikeita ongelmia sitten, kun tukitaan oikeita paikkoja. Vaikkapa, kuten nyt Suomessa on nähty tänä viimeisen 4 vuoden aikana, niin DOSilla on tukittu sairaaloiden ja terveydenhuollon ajanvarausjärjestelmiä. Ja se riittää. Kyllä me aika jumissa ollaan, jos ei pysty niin kuin varaamaan aikaa terveyskeskukseen tai operaation. Pitää mennä paikan päälle. Ihan niin kuin ennen vanhaa mentiin paikan päälle. Varaamaan aikaa tiskiltä. Tai jonottamaan, että koska se seuraava vapaa-aika tulee. Ja mitään muuta tapaahan näitä ei oikein tehdä ei ole. Kyllähän ne voi yrittää soittaa, mutta kyllä se puhelinlinja on varmaan aika tukossa, jos nettivaraukset on kaikki pois päältä. Vielä konkreettisempi esimerkki on pankkijärjestelmät. Melkein kaikki täällä muistaa ajan, kun laskut maksettiin tiskiltä. No ei makseta enää. Tosin hieman 13 kuukautta sitten Nordea näiden suurien palvelujohtohyökkäystensä keskellä avasi, oliko 5 vai 6 konttoria eri puolilla Suomea uudelleen, kun mikään muu ei toiminut. Sinne pystyi menemään maksamaan laskuja tiskiltä ja nostamaan käteistä tiskiltä ihan niin kuin
ihan niin kuin 80-luvulla, kun verkko vaan ei toiminut. Ja Nordean DOSit, jotka liittyivät tähän Venäjän hyökkäykseen, ei pelkästään kaatanut verkkopankkia, vaan kaatui myöskin tunnistautumisen, eli Nordean asiakas ei tunnistautunut vaikkapa verottajan tai tullin sivuille, eikä toiminut myöskään kortti kaupan kassalla, eikä toiminut pankkiautomaatit. Aika surkea tilanne. Ja tämmöisen yhden verkkopankin kaataminen ei pitäisi kaataa korttiliikennettä millään tavalla, puhumattakaan sitten tunnistautumista, mutta niin vaan kaato. No nämä tietysti liittyy tähän Ukrainan sotaan, mutta nämä hyökkäykset eivät ole Venäjän valtion tekemiä. Siellä on tämmöisiä venäläisiä patrioottihakkeriryhmiä, kuten Killnet, Hacksnet, No Name 67, jotka selvästi ovat jollakin tavalla Venäjän valtion tukemia tai niiden toiminta hyväksytään, ehkä jopa tuetaan, mutta ne ei ole suoraan mitään valtion yksiköitä. Konkreettisin esimerkki tuhohyökkäyksistä, mitä Venäjän valtio on tehnyt muualle kuin Ukrainaan viimeisen 4 vuoden aikana, oli 29. joulukuuta, eli 6 viikkoa sitten, kun Venäjän sotilastiedustelu GRU laukas tai yritti hyökkäyksillään tuhota Puolan energian tuotannon ja energian jakelun järjestelmiä, siis aikaan saada sähkökatkoja Puolassa. Nämä hyökkäykset huomattiin viime hetkellä ja onnistuttiin käytännössä kokonaan estämään, mikä oli aika uskomaton temppu. En ihan tarkkaan osaa selittää, että miten se onnistui, mutta mitään katkoja siellä ei kuitenkaan nähty. Ja hyökkäykset on melko suurella varmuudella jäljitetty takaisin tosiaan Venäjän sotilastiedusteluun. Ja se on aika temppu, koska siis silloin puhutaan hyökkäyksestä NATO-maahan, NATO-maan kriittiseen infrastruktuuriin. Mikä vielä raflaavampaa, niin yksi näistä haittaohjelmista, joita Venäjä siinä käytti, oli selvästi tehty laajalla kielimallilla. Eli tästä saisi tämmöisen aika raflaavan iltapäivälehti-otsikon, että Venäjä hyökkäsi NATO-maan kriittistä infrastruktuuria vastaan tekoäly-haittaohjelmalla. Tämä on kaikki totta. Tämä tapahtui 6 viikkoa sitten. Mutta ei katkaissut sähköjä, koska Puolassa oltiin hereillä. No mä oon tosiaan näitä tietoturva-asioita tehnyt 34 vuotta siellä Data Fellowsissa. Data Fellows sitten vaihtoi nimensä F-Secureksi ja 3 vuotta sitten F-Secure jakautui 2 yritykseksi, F-Secureksi ja WithSecureksi, ja nyt sitten tänä vuonna se WithSecure, joka on yritysturvapuoli tästä kokonaisuudesta, on myyty Luxemburgiin. Mutta sitä mä en ole ollut enää seuraamassa, koska mun työura Data Fellows kautta F-Secure kautta WithSecure se loppui elokuussa Las Vegasissa. Mun viimeinen työviikko mä olin puhumassa Michelob Ultra Areenalla Mandalay Bay hotellissa Las Vegasissa, missä mulla oli Black Hat-konferenssin aloitus keynote-puheenvuoro. Ja oli kieltämättä kyllä komeeta lopettaa ura siihen, että ikään kuin se koko tietoturvakenttä, kaikki avainihmiset oli siinä niin kuin edessä. En toki ole kokonaan tietoturvakenttää jättänyt, mutta en ole enää tietoturvateollisuudessa töissä. Näytin tästä tilaisuudesta myöskin valokuvan, tapasin ulkoministeri Elina Hiltusen ja näytin hänelle tämän kuvan tästä samasta tilaisuudesta, kun mun mielestä se oli niin hyvä. Tällainen Suomi-kuva. Siellä se Suomi-poika on Vegasin lavalla ja Suomi-lippu on esille. Hän oli kyllä hyvin tyytyväinen, että joo, tämä on just sitä Suomi-kuvaa, mitä halutaankin tuonne maailmalle viedä. No, se uraliike, minkä tein nyt viime kesänä. Mulla on 10 vuotta aikaa eläkeikää, mä oon 56-vuotias tällä hetkellä. Mä ajattelin, että vielä ehtii yhden stintin tehdä jotain muuta. Ja se liittyy tosiaan sitten tähän drooniuhkaan. No kaikkihan me nyt tiedetään, miltä droonit näyttää. Varmaan joku täällä on vähän lennelskellytkin näillä kuvausdrooneilla. Kuluttajadroonit on useimmiten ton näköisiä helikoptereita, kämmenelle mahtuvia. Yleensä niissä on huippuhyvät kamerat mukana ja niillä pystyy sitten lentämään muutama 100 metriä suuntaansa ja kuvaamaan vaikka kotitalon tai mökin ylhäältä käsin. Toinen käyttö, missä näitä paljon nähdään nykyään, on viranomaiskäyttö, joka mustassa maijassa on nykyään drooni. Ja melkein jokaisessa ja poliisikoulussa koulutetaan droonikäyttöä. Se on hirveän loogista. Poliisi on vaikka liikenteessä ja liikenne pysähtyy. Syystä tai toisesta. Mikähän siellä mahtaa olla. Ensimmäinen asia, mitä ne tekee, on, että drooni käydään katsomaan. Vedetään se kilometri eteenpäin ja käydään katsomaan, mikä siellä oikein
tosi hyviä työkaluja harrastekäyttöön ja viranomaiskäyttöön. Puhumattakaan sitten kaikennäköisestä maatalouskäytöstä. Agridroneilla, jotka on sitten vähän isompia, joissa usein on sitten 8 moottoria ja 8 roottoria, niin tehdään lannoituksia ja kylvöjä ja vaikka mitä muuta. Säikytellään tuholaisia pois pellolta. No miksi tein tämän uraliikkeen? No paljonhan tässä on samaa. Mä oon siis koko ikäni tehnyt töitä teknologian luomia uhkia. Verkkoteknologiat ja tietokoneiden yleistyminen toivat tullessaan verkkohyökkäykset ja haittaohjelmat ja verkkorikollisuuden. Droonien yleistyminen on tuonut tullessaan droonien haittapuolet, kuten vaikkapa salakuljetuksen. Monien maiden rajoilla tehdään merkittäviä määriä vaikkapa huumekuljetuksia näillä drooneilla. Vankiloilla on isoja ongelmia näiden kanssa. Vankiloihin viedään tavaraa droneilla sisään koko ajan. Yleensä kännyköitä tai huumeita. Ja sitten lentokentät. Niin kuin nyt uutisista on nähty, niin kun lentokentän päällä nähdään tunnistamaton drone, niin lentoliikenne pysähtyy ja sitten siellä saatetaan ihmetellä pitkäänkin ja etsiä, että mistä tuli ja minne meni ja kuka lennätti ja miksi. Tämä kuvassa pyörivä drone on DJI, maailman suurimman droonivalmistajan tekemä harrastedrooni. Kevyimmät painaa 249 grammaa, koska lupakirjan raja on 250 grammaa. 249 grammasta kuka tahansa teistäkin saa lentää vaikka heti. Tosin ei tällä alueella, koska me ollaan lentokieltoalueella. Tästä kilometrin johonkin suuntaan saatte lennättää ihan laillisesti. Droonit Suomessa pitää rekisteröidä, vähän niin kuin auto. Siinä pitää olla rekisterinumero. Ja siis pitää lukea siinä droonissa. Mutta jos se on kevyt, niin siinä ei mitään muuta. Vähän painaville pitää käydä kursseja sitten. Mikä on tietysti hyvä idea, koska kun ne on painavimpia, niin niiden tipahtaminen vaikka jonkun päähän, niin on jo riski. Tuollainen 4 kilon painoinen ei vielä ole kovin kummoinen ongelma, vaikka tulisikin alas hallitsemattomasti. No, nämä haittapuolet on sitten tosiaan näiden salakuljetuskovioiden lisäksi tietysti vielä sitten se, että sodankäynti on muuttunut aivan perusteellisesti. Ja se pääsyy, miksi vaihdoin Witsepuresta töihin Sensofusioniin, joka on se yritys, missä nykyään on töissä, on siis se, että Euroopassa on sota. Sota, joka näyttää erilaiselta kuin mikään sota, mitä me on koskaan aikaisemmin nähty. Sota, jossa droonit ovat leventäneet etulinjan kilometrin levyisestä etulinjasta 20 kilometrin levyiseksi etulinjasta. 20 kilometrin säteellä etulinjasta ei voi mennä. Siellä kuolee, koska droonit tappaa. Yli 80% Ukrainan sodassa kuolleista on kuollut drooni. Droonit tappaa enemmän kuin kaikki muut aseet yhteensä. Droonit tappaa enemmän kuin kaikki muut aseet yhteensä tässä sodassa. Enemmän kuin luodit, tykit, granaatit, miinat. Otetaan ne kaikki yhteensä, niin droonit tappaa enemmän. Tämmöistä me ei olla koskaan aikaisemmin nähty. Kyllähän droneja sodissa on nähty. Persianlahden sodan aikana Yhdysvaltain rupesi ensimmäisen kerran käyttämään reippereitä, semmoisia pienen lentokoneen kokoisia suihkumoottorilla noudatettuja droneja. Mutta nyt puhutaan ihan erinäköisestä ongelmasta. Puhutaan ennen kaikkea kamikaze-hyökkäyksistä, tai siis droneista, jotka törmäävät kohteeseen tappaakseen. Yksinkertaisimmillaan pahimmillaan lennetään yksittäistä ihmistä päin. Yleensä ajoneuvoa tai tankkia päin tai taloa päin. Jopa yksittäistä ihmistä päin. Koska yksi drone ei maksa juuri mitään. Hyvä ystäväni Halvar Flake sanoi, että silloin kun dronit tuli Persianlahden sodan aikaan, niin me ajateltiin, että dronit on halpoja lentokoneita. Ne on niin kuin lentokoneita, mutta on halpoja. Nyt olemme ymmärtäneet, että dronit on kalliita luoteja. Se on vähän niin kuin luoteja, jolla ammutaan nyt yhtä miestä. Ne on vähän kalliimpia kuin yksi luoti, mutta ei paljon kalliita. Tämä on se muutos, mikä tässä on tapahtunut näiden vuosikymmenten aikana. Ja tämä on se syy, miksi vaihdoin alaa. Mä koin, että olen vuosikymmenten ajan kerännyt osaamista, jota voisi hyödyntää tällä kentällä. Koska tässä on paljon yhtymäkohtia. Kun taistelee verkkohyökkäyksiä ja haittaohjelmia vastaan, niin yrittää siis tunnistaa jotain, joka yrittää piiloutua.
Se tunnistaminen vaatii, että se pitää tutkia, mikä tämä hyökkäys on, mikä tämä haavoittuvuus on, mikä tämä haittausma on, miten se toimii. Siitä pitää saada näyte, se pitää tutkia, purkaa, rakentaa tunnistuskyky, tehdä päivitys, joka tunnistaa sitten tämän hyökkäyksen ja jaella se päivitys kaikille asiakkaille, jolloin kaikki on tulossa. No, kun puhutaan droonien tunnistamisesta, pitää käyttää radioliikennettä, jos niitä ohjataan radioliikenteen kautta. Jos se on tunnistamaton drooni, ei tunnisteta sitä radioliikennettä, niin nauhoitetaan näyte sitä radioliikenteestä. Ja siis se radioliikennehän on ihan niin kuin Radio Suomea. Siis tietyllä taajuuksella tulee liikennettä, tässä tapauksessa tietysti purskeliikennettä, mutta ihan samalla tavalla kun nauhoittaisi kahdelle Radio Suomea ja antaa sen kaverille, niin voi nauhoittaa sieltä vähän matalempia tai korkeampia taajuuksia ja lähettää tutkittavaksi. Ja sieltä se löytyy se drooniliikenne. Se pystyy löytämään ja rakentamaan tunnistuksen. Tämä drooni tunnistetaan seuraamalla näitä ja näitä taajuuksia, silloin tämmöistä ja tämmöistä liikennettä. Tehdään päivitys, jaellaan se päivitys kaikille asiakkaille ympäri maailmaa ja se drooni kyetään tunnistamaan kaikkia. Tässä on siis aika paljon samoja teemoja. Tietysti myöskin se teema, että sekä haittaohjelmissa että drooneissa aika iso osa meidän vastapelureista tulee Venäjältä. Ja sitten kun on tunnistettu haittaohjelma tai drooni, niin seuraavaksi ne muuttaa toimintaansa. Ne yrittää kiertää sen tunnistuksen. Sitten pitää taas päivittää uudelleen. Tämä toistuu ihan samalla tavalla. Jos me katsotaan Ukrainan droonitilastoja, niin tässä on viikon, vähän enemmän. No, tämä itse asiassa on vanhempi kuva, mutta joka tapauksessa täältä se melkein joka päivä näyttää. Tuossa on 600 droonia, joilla on ammuttu Venäjän alueelta Ukrainan alueelle ja sitten myöskin ohjuksia. Tuolla ihan ylhäällä näkyy tuollaisia suoria viivoja, oranssin välisiä. Ne on risteilyohjuksia. Kaikki nämä keltaiset ja sinertävät viivat on sitten drooneja. Se niin kuin näkyy, niin tulee vähän eri reittejä. Aika iso osa on nyt Kiovaan. Mutta toki siellä on muitakin kohteita, kuten uudessa tuolla alhaalla. Ja kun voi myöskin kiertää, tekee sellaisia lenkkejä, niin yrittää kiertää ilmatorjuntaa, tai tässä tapauksessa droonitorjuntaa. Ja nämä on pitkän matkan drooneja, joilla siis lennetään useamman 100 kilometrin matka, kuten vaikkapa tämmöiset salot, niin kuin tässä. Ja nyt onkin varmaan hyvä vähän määritellä, että mikä se drooni nyt oikeastaan sitten on. Drooni on siis miehittämätön alus. Usein puhutaan, että se on miehittämätön ilma-alus, mutta nyt nimenomaan puhutaan vielä laajemmin. Että ihan vaan miehittämätön alus. Eli englanniksi unmanned system. Joskus puhutaan unmanned vehicle, UAV, useimmiten systeemi. Ja se, minkä takia en halua käyttää sanaa ilma siinä, on se, että siis droneja on myöskin maadrooneja, meridrooneja ja meren alaisia drooneja. Ja näitä kaikkia on jo nähty Ukrainan sodassa. Kyllä, valtaosa on lentäridrooneja. Ylärivi, kuten nähdään näitä pitkän matkan siivellisiä. Geran, Sala, Orlan. Keskiriistossa näkyy näitä nelikoptereita ja oktokoptereita. Tuo ihan keskellä oleva vaalealla pohjalla oleva on se tyypillinen niin kutsuttu FPV-drooni, joka pilotilla on silmikko päässään. Hän näkee ton kuvan, niin kuin stereokuvan, niin pystyy lentämään äärettömän pienistä paikoista. Ja se kantaa mukanaan jotain kuormaa, jotain räjähdysainetta, törmätessään räjähtää, ei palaa kotiin. Tuo oikealla puolella oleva oktokopteri on sitten pommitukseen käytettävä. Tämä muistuttaa ulkoilultaan hyvin paljon ukrainalaisen Skyfall-yhtiön Vampire-droonia, joka tekee 75% Ukrainan ilmapommituksesta. 75% Ukrainan ilmapommituksesta tehdään siis drooneilla. Alarivissä näkyy sitten meren alaisia drooneja ja maadrooneja, jotka usein on erinäisiä mönkien näköisiä. Ja näiden FPV-droonien käytännön toiminta, kun niillä lähdetään liikenteeseen, niin niissä on 4 moottoria, pieni moottoriohjausyksikkö, radioyksikkö kommunikaatiota varten, iso akku, tuo sininen tuossa on se akku, ja sitten se kuorma, joka sitten usein on tuo panos tai vastaan. Hyvin pitkälle niin aivan kotikutoisia vehkeitä. Niiden hinta ei kovin kummonen ole, koska niitä kulutetaan jättimäisiä määriä. Ukraina valmistaa yli 1 miljoonaa droonia tänä vuonna. Ukraina myöskin hyvin vahvasti pyrkii rakentamaan riippuvuutta Kiinasta. Eli he pyrkivät rakentamaan moottorin ohjausyksiköt, piirilevyt, magneetit,
roottorit, kaiken itse. Siihen ei ole ihan kokonaan vielä päästy, mutta ne siihen kyllä tulevat pääsemään. Ja tästä seuraa se, että sitten kun sota on ohi, ei ole kerta kaikkiaan minkäännäköistä epäselvyyttä siinä, että mikä Euroopan maa on Euroopan johtava droonivalmistajamaa. Ukraina on droonimahti ja tulee olemaan droonimahti tulevaisuudessa. Ei pelkästään sotilasdrooneissa, vaan kaikissa drooneissa. Siellä tätä nyt on opeteltu ja tehdään hyvin laajasti, laajalla skaalalla. Eli senköisiä drooneja, niin myöskin niiden käyttö on niin kuin hyvin laajasti koulutettu ja osattua toimintaa. Mutta tämmöinen nykyaikainen droonisodankäynti on aika niin kuin, on painajaismaista. Varsinkin siellä etulinjassa. Jos katsoo videoklippejä, miltä etulinja näyttää nykyään Ukraina ja Venäjän välillä. Jokainen piste, mikä siellä surraa ilmassa on drooni, jokaisessa niistä on räjähdyspanos kyydissä. Jokainen niistä etsii kohdetta. Etsii tapettavaa. Tämä on se syy, minkä takia sinne etulinjaan ei voi mennä. Ja se on kyllä kuin jostain tieteiselokuvasta tai painajaisesta. Ja pitää vielä semmoista surinaa mennessään koko ajan. Ja sitten kun kohde löytyy, niin ne tosiaan nämä FPV-pilotit lentää niin kohteisiin saa. Eli jos se on ajoneuvo tai muu vastaava, niin ne kyllä aika tehokkaasti saadaan tuottua tämmöisillä tekniikoilla. Mutta se voi olla jotain vähän paremmin panssaroituakin, esimerkiksi tankki. Tässä on venäläinen tankki, jonka ukrainalainen drooni tuhoaa. Ja tässä saadaan tämä asymmetriakuvio aika hyvin selville. Mitä maksaa tankki? Mitä maksaa drooni? Minkä verran siellä on miehistöä siellä tankissa sisällä? Et yksi droonipilotti bunkkeristaan pystyy 100 droonilla tuhoamaan 1 miljoonan tankin, jossa on miehistö sisällä. Tämän takia tämä asymmetria on niin vaikuttanut niin paljon tämän sodan muuttumiseen. Kun 4 vuotta sitten konflikti kärjistyi ja sota oikeasti alkoi, niin se ensimmäinen puoli vuotta näytti toiselta maailmansodalta. Äijät juoksuhaudoissa rynkkyjen kanssa heittelee granaatteja, tykit laulaa, ihan niin kuin 80-luvulla. Mutta sitten tämä droonikuvio lähti liikkeelle. Ensin kuluttajadroonien kanssa, siis kaupalta haettiin DJI, kiinalaisia drooneja ja pantiin pommi kiinni, mutta sitten hyvin nopeasti ruvettiin rakentamaan omia. Ja nyt sitten tilanne on tämän näköinen. Ja se on johtunut vaikka siihen, että nämä tankit, joista on tullut melkein käyttökelvottomia tuolla etulinjassa, niin ne nykyään sitten suojellaan tämmöisillä siilisuojauksilla. Nämä on siis rauta vaiheria, joka on avattu ja piiritelty auki ja kiinnitetään siihen suojelemaan sitä tankkia toivoen, että se tuleva drooni räjähtää vähän kauempana siitä tankista, edes metrin päässä. Se ei ole ihan pinnalla kiinnitetty räjähtää. Toki näihinkin hyökkäjä tai siis droonioperaattori pääsee, mennään sitten 10 droonia peräkkäin samaan kohtaan. Kyllä sitten lopulta sitten osuu sinne runkoon. Ja kun näitä droneja voidaan tosiaan operoida sitten tämmöisinä laivueina tai ryhminä tai parvina, puhutaan drooniparvista eli svarneista, niin yksi pilotti pystyy käyttämään merkittävää määrää kerralla. Ja näillä pystyy lentämään hämmentävän ahtaissa paikoissa. Tässä on juoksuhautaa. Juoksuhautaa pitkin aika pitkälle etsitään kohteita. Tämä kuvamateriaali on Ukrainan drooniosasto. Ukrainan armeijalla on siis drooniyksikkö erikseen oma aselajinsa. Ja tässä tietysti huomioon on myöskin kuvan laatu. Me ollaan siis maan alla, mistä voi päätellä se, että tämä ei ole radiovikki. Ja tämä ei olekaan radiovikki, tämä on kuitudrooni. Eli tämä drooni, tätä otetaan valokuidulla. Ohjaussignaali, eli kun ohjain on ihan niin kuin, kuten nyt tiedätte, mitä ohjain näyttää, että siinä on 2 joystickia ja muutamat napit. Se ei lähetä radiorikkiä siihen drooniin, vaan sieltä lähtee hiuksen ohut valokaapeli, jota pitkin tämä signaali menee. Ja se valokaapeli drooni kantaa vahassaan tämän näköistä yksikköä. Tässä on kaapeliyksikkö. Ja tähän päälle pannaan drooni. Tässä on helikopterin ja 4 moottoria tässä näin. Tämä kytketään kiinni kaukosäätimeen. Tuossa on valokaapelikytkin. Ja se lähtee lentämään ja se vetää kuin virveli. Se laskee täältä mennessään valokaapelia ulos. Tyypillisesti noustaan ensin kilometriin ja sitten lähdetään menemään kohti suuntaa. Ja se vaan menee sitten, nämä valokaapelit
jää roikkumaan sinne puitten oksille ja talojen katoille. Tässä kapselissa on 10 kilsaa valokaappeleita. Täällä menee 10 kilsaa. Pisimmät, mitä on nähty rintavalla, 60 kilsaa. On aika isoja. Täällä on vähän isompi rooli. Mutta sitten ei tarvitse myöskään miettiä radio-ongelmia. Voidaan mennä vuorten taakse ja kerrostalojen väliin ja puurajan alapuolella. Ja kuvanlaatu on hirveän hyvä. Toisaalta heti kun se katkee, niin se loppuu siihen. Palataan tämän kiertämään. Näette itse, mitä tässä, mitä tämä näyttää. Tätä ei kannata se enempää availla. Tuolla on sisällä se kela, ja jos se lähtee purkautumaan sieltä, niin sitten sitä on joka paikassa. Älkää tehkö tätä, minkä juuri tein. Mutta tässä on kyllä yksi semmoinen huomionarvoinen juttu. Tässä tosiaan roikkuu pätkä tätä valokaapelia, tämä keltainen johto. Keltainen johto sisältä tulee ihan ohkainen musta juttu. Se on se valokaapeli. Se on silikonin piilotettu lasilanka. Se on siis lasia, joka tuntuu aika hassulta, kun se on ihan kuin pilveden siima, jossa se data menee valon nopeudella. Se päädystä tököttävä, tämä musta juttu, se on terävä. Tökätkö sitä sormeen, niin ette saa haavaa, koska se on lasi. Mutta muuten tätä voi kyllä katsoa paperia. Onko se tehty Ukrainassa? Tämä on tehty Suomessa. Suomalainen Ukrainaan näitä toimittava taho, joka jää tässä yhteydessä nimeämättä. Ei ole meidän tekemä, mutta Suomessa. Se itse kaapeli, jota tähän on kerätty, on kylläkin Kiinassa tehty. Kyllä niitä pystytään tekemään muuallakin. No, tämähän tuntuu aika isolta muutokselta tämmöinen valokaapelidrooni, koska tämä ei siis vaadi enää sitten radioliikennettä. Ja se on oikein hyvä esimerkki siitä, että miten tässä on tämmöinen eskalaatio käynnissä Ukrainassa ja muualla. Eli mitä paremmin radiodroneja kyetään havainnoimaan ja torjumaan, niin sitä nopeammin niille keksitään sitten vaihtoehtoisia kommunikaatiokanavia. Mulla on tässä jossakin tilastoa näistä Ukrainan droneista. Niin aivan ylivoimainen valtaosa Ukrainassa näistä droneista on edelleen tänä päivänäkin radiodrone. Numero vähän vaihtelee, mutta 25-90% on radiodroneja. Ja sille on hyvä syynsä. Radiodronit toimii useimmissa tapauksissa riittävän hyvin. Ja tuommoiset valokuitusdronit on huonompia droneja. Okei, niillä pääsee maan alle tuommoisiin niin juoksuautoihin. Mutta heti kun tuo lanka katkee, niin droni tulee alas. Jos sillä ajaa autotien ylitti ja sitä hurauttaa auto, niin se on poikki. Se on niin kuin puoli. Sitten se on aika painava jötikkä. Varsinkin ne 10 kilometrien kaapelit. Kaikki on sitten pois akun kestosta ja lentomatkasta, varsinkin talvella sitten pitää olla tosi iso akku, että se jaksaa kantaa se, ja sitten se on tosi painava ja tämä yhtälö toimii huonosti. Sitten siinä ei vaan voi enää mukaan räjähdysainetta, jos pitää olla niin iso ja painava kaapeli. Eli mieluummin ne kyllä käyttää radio-ohjattavia, jos vaan pystyy. Ei voi olla hybridi. No, hybridejä ei ole nähty. Kyllä voisi olla, että pystyisi tekemään molempia, mutta en ole semmoista kyllä nähnyt kertaakaan, tai edes kuullut. No tämmöisten radio-ohjattavien dronien torjunta tapahtuu tyypillisemmin tämän näköisillä laitteilla. Eli tämä on Suomessa tehty meillä, Seniso Fusionissa tehty AirFence-laite, joka on sekä radioliikenteen seurantaan että häirintään tehty laite. Täällä laitetaan kiinni antenniin. Antennimallia on muutama vaihtoehto, mutta pannaan kiinni antenniin, niin sen jälkeen se näyttää sitten karttapohjalla, vähän niin kuin Google Mapsilla, että missä menee droneja. Tää kytketään kiinni virtalähteisiin, ja täältä löytyy. Täällä on varmaan viestimiehen joukossa joku tunnistaa Ventti-Setkan antenniliittimen. Se on ihan samanlainen kuin se oli varmaan jo 70- tai 60-luvulla, ei ole muuttunut mihinkään. Mutta sitten taas löytyy verkkoyhteydet, USB-tökkeet, jonka kautta voi saavuttaa ja kerätä näitä radionäytteitä, kun haluaa nauhoittaa tunnistamattoman droonin liikennettelää subtitroissa. Tämä on potilaskäyttöön tehty, iskun kestävä, toimii veden alla, jos on tarvis. IP67. Ja näitä on Ukrainassa käytössä tällä hetkellä yli 100. Pysäyttämässä tai tunnistamassa venäläisten dronien liikennettä. Tämä on se syy, minkä takia venäläiset on
siirtymässä yhä enemmän näihin muihin kommunikaatiokanaviin kuin radiokanaviin, koska nämä torjuntamekanismit toimivat. Mutta se kuitudroonien vallankumous, joka nyt on käynnissä, niin se on väliaikainen. Kuitudroneilla on nämä omat teknologiat, mistä puhuttiin. On aika selvää, mikä se seuraava askel on, niin se seuraava askel tulee sitten olemaan droonit, joilla ei ole ohjaajaa. Et jos se linkki on se ongelma, on se sitten radiolinkki tai kuitulinkki, niin otetaan linkki pois. Otetaan ohjaaja pois. Otetaan ihminen pois. Kun on tarpeeksi tehokkaat ja virran säästöltään hyvin toimivat tekoälypiirit, niin niistä tulee niin kevyitä, että ne voi laittaa sinne drooniin mukaan. Ja sitä antaa droonille tehtävä. Mene linjojen ylitse, tutustu tilanteeseen, päättele mitä tehdä. Katsele mikä olisi nyt hyvä taktiikka. Etsi kohde, päätä mitä teet kohteen. Jos päätät tappaa kohteen, niin tapa. Ja tämä on aika iso hyppy tässä niin kuin sodankäynnin historiassa. Tuossa muutama viikko sitten nähtiin Yösävymässä tämmöinen Saabin Tampereella kehittämä passiivinen sensori. Miten se totuu tähän teidän? Passiivisuus ja aktiivisuus näissä, sanotaanko ELSO-vehkeissä on oleellinen ero. Eli esimerkiksi tämä meidän laite, niin kauan kuin tällä vaan etsitään droneja, niin tämä ei lähetä yhtään mitään. Tämä siis oletusaluksena tekee pelkkää radioliikenteen seurantaa, eli se tepsii vaan radioliikkeihin ohjautuviin droneihin. Mutta vaikka tuossa nyt vuoden vuoksi näytin, että mitä tämä näyttää käytössä. Tässä nyt havainkuvassa tuossa vieressä on tämän meidän aikeen se yhden sotilaan kannettava versio, joka on tämmöinen kädessä pidettävä jotikkä. Aikeen se mini. Mutta ehkä mielenkiintoisempaa tässä on tämä karttakuva tuossa oikealla. Jossa tässä tapauksessa katsotaan Helsingin keskusta ja siellä liittyviä drooneja. Siniset on AFP:n yksiköitä ja punaiset on drooneja. Ja tämä, siis se, että me nähdään missä ne droonit on, ja tässä tapauksessa myöskin se, että missä ne droonien pilotit on, niin tämä ei lähetä yhtään mitään. Tämä on 100% passiivinen. AFP:n laitetta ei voi löytää, sen sijaintia ja käyttäjää ei voi löytää niin kauan kuin me vaan tiedustellaan, missä droonit on. Ja jos me ajatellaan tämmöistä tyypillistä tilannetta, että rintamalla on sotilas, on tämmöinen mukana, ja se saa ilmoituksen, että drooni on 2 kilsan päässä ja lähestyy, niin hän tietää mennä suojaan. Se riittää. Sitten jos me halutaan häiritä, niin se on ihan eri asia. Tämä pikkuinen ei edes kykene häiritsemään, tämä oikeastaan tunnistetaan. Tuo iso kykenee häiritsemään, eli lähettämään häiriösignaalia sillä samalla taajuudella, kuin millä sitä droonia ohjataan. Mutta se näkyy radioliikenteessä kuin vajat. Se on todella tehokas. Lähettää satojen wattien teholla tämmöistä purskehäiriösignaalia estääkseen se yhteyden droonipilotin ja droonin välillä. Jos joku sitä kattelee ja varsinkin suuntiin vaikka 2 pisteistä, ne löytää heti. Se on tuolla noin se häiriölähettäjä. Jos kysymys on rintamasta, niin sinne tulee granaatti. Eli näitä käytetään hirveän paljon enemmän passiivisesti tunnistamiseen kuin aktiivisesti häirintään. Häiriöjärjestelmät, joita Ukrainassa käytetään molemmilla puolin rintamaa, niin ne usein on tämmöisiä kotikutosia, vedetään rautalankaa puihin ja pannaan siihen iso tehokas lähetin perään. Tietää, niin se tuhoutuu kohta. Se on niin helppo löytää, että sinne tulee keskitys. Sitten se rakennetaan uudestaan. 5 tyypin budjetilla rakennellaan uudelleen häiriölähettimiä. Tai sitten pannaan autoon, kun se on liikkuva vuodessa, se on vähän vaikeampi tulla. Mutta tämmöinen niin häiritseminen ja jammaaminen, mihin nämä laitteet kyllä kykenevät, niin sitä käytetään hirveän paljon vähemmän kuin luulisi. Sama pätee myöskin siviilipuolella. Siviilipuolella radioliikenteen häirintä on rikollista, siis Suomessa. Kun mennään muihin maihin, niin se on aina jotenkin reguloitua tai rajattua, jolloin sen niin kuin tekeminen siviilikäytössäkin on aika harvinaista. Esimerkiksi useimmilla lentokentillä eri puolilla maailmaa lentokenttäviranomaisilla ei ole, jos he häiritsee drooniliikennettä estääkseen droonin lentämisen vielä lentokenttään, niin he rikkoo laki. Tämmöisiä mielenkiintoisia ajatuksia tulee vastaan. No tähän samaan keskusteluun toki liittyy myöskin se, että okei, sitten kun kaikki droonit on kuitudrooneja tai kaikki droonit on tekoälydrooneja ja tämmöinen
radiosignaaliin pohjautuva järjestelmä ei enää riitä. Mitä sitten tehdään? No sitten tehdään esimerkiksi tämmöisiä. Tässä on meidän prototyyppi optisesta järjestelmästä. Kiitoksia, kun olitte avanneet ja laukaisseet tätä lattiaa. Tämä kattila tässä keskellä on meidän vakio antenni nimeltään Kela-antenni, johon esimerkiksi toi varmasti liiketään kiinni, mutta tuossa alaosassa on meidän uusi tällä hetkellä tuotekehitysvaiheessa oleva kamerajärjestelmä, joka pohjautuu tämmöisiin niin kutsuttuihin event-kamerasysteemeihin, jotka on tämmöisiä kameroita, jotka eivät kuvaa kuvaa, vaan kuvaavat muutoksia kuvassa. Ja jos kuvataan, vaikka kuvaisin teitä ja toisit ihan hiljaa paikallaan, niin siinä kuvassa ei näkyisi yhtään mitään. Mutta kun joku aivastaa, niin se näkyy, tai itse asiassa hengityskin näkyy, koska ne näkee hyvin pieniä muutoksia. Niin pieniä muutoksia, että niillä pystyy laskemaan tuollaisen droonin roottorin pyörähdykset hyvin kaukaa, hyvin hämärissä olosuhteissa. Tämä on esimerkki tämmöisistä uusista tekniikoista, mitä meillä mietitään, joilla pystytään tunnistamaan droneja, joita ei voi tunnistaa radioliikenteen kautta. Eli me rakennetaan sensoriverkostoa, jossa on erilaisia sensoreita. Radiosensoreita, mitä me on tähän mennessä tehty jo vuosien ajan, jota kaikki meidän asiakkaat tällä hetkellä käyttää. Kuvasensoreita, infrapunasensoreita, joka ainoa drooni lähettää lämpöä. Siellä on sähkömoottorit, siellä on radiot, joka droonilla on oma tunnistettava lämpö sormenjälkeensä, ne pystyy erottamaan hyvin silloin tarkkaan toisistaan tämän lämpösignaalin perusteella. Puhumattakaan sitten näistä pitkän matkan drooneista, jossa on sitten kaksitahtimoottorit tai uusimmissa Geraneissa, Venäjän siivellisissä droneissa on suihkumoottori. Lämpösignaali löytää ne oikein hyvin. Kerrotaan myöskin äänikirjastoa, kun puhutaan jostain vaikka hyvin vaikeista sääolosuhteista, että on hyvin sumuista tai pilvet matalalla, niin ääni tulee edelleen. Ja joka dronella on oma äänisignaali, mikä näytetään näinkin. Ja tutkaskin on. Ja kun meillä on eri signaalikirjastoja, eri sensorien keräämää dataa, me voidaan yhdistellä tätä dataa. Ja siitä se koko meidän firman nimikin tulee, Sensor Fusion. Fuusioidaan sensoreiden signaalia, jotta voidaan tunnistaa näitä droneja. On ne sitten radio-ohjattuja tai kuituohjattuja tai tekoälyohjattuja. On ne lentäviä, on ne maassa, on ne merellä. Meren alla meillä ei kauhean hyviä niin tekniikoita tällä hetkellä on. Varmaan joku niitäkin kehittää. No hyvä, jos on tekoälydrooni, niin ei sitä voida tiputtaa millään radiojammaamisella. Se pitää tiputtaa jotenkin muuten. No mitenkäs se sitten tiputetaan? No siirrytään tälle. Tässä on meidän tekemä Interceptorin drooni, jonka ideana on se, että se lentää ilmaan, se kykenee menemään 500 kilsaa tunnissa, etsii kohteessa ja tiputtaa sen ilmasta. Suunniteltu ennen kaikkea näitä siivellisiä pitkämatkadroneja vastaan. Venäjän Geranit on niitä siivellisiä droneja, joilla lennettiin marraskuussa koko matka Ukrainan ylitti Puolaan asti 2000 kilsaa. Kun ne muutamat droonit tippu Puolaan silloin marraskuun lopussa joulukuun alussa, niin ne oli Geraneita. Niitä tiputellaan tämän tyyppisillä interceptoreilla. Mutta meitä ei saa ostaa droneja. Me ei myydä droneja. Me rakennetaan droonitehtaita, jotka on tämän tyyppisiä järjestelmiä. Eli yhteen konttiin rakennettuja integroituja järjestelmiä, jossa 2 varusmiestä kykenee pyörittämään dynaamisten droonitehdasta, joka 3D-tulostimilla ja pienellä varastolla moottoreita ja roottoreita pystyy tekemään tämmöisiä interceptoreita tai sitten FPV-droneja tai siivellisiä droneja. Se voi vaihtua vaikka joka päivä se, mitä siellä tehdään. Ja mikä parasta, ei tarvitse rakentaa droneja varastoon. Näitä ei mitään kannata varastoja. Mutta pitää olla kyky tehdä suuria määriä näitä, sit kun tarvitaan semmoisia droneja, mitä nyt tarvitaan, niin tehdään nyt. Tämä on se idea. Me rakennetaan etukäteen valmiiksi tarpeeksi droonitehtaita sopiviin paikkoihin, niin sitten kun tarvitaan, niin voidaan tehdä vastadroneja, just semmoisia, mitä sillä hetkellä tarvitaan, just semmoisia määriä, että tarvitaan. Tämä on se idea, mikä tässä on taustalla. Eli me siis ei myydä näitä. Me myydään semmoisia kontteja. Tai ei me ihan vielä myydä niitäkään, mutta varmaan tänä vuonna tullaan myymään. Mutta toi on operatiivisessa käytössä toi malli. Toi on vielä testikäytössä, ei ole Ukrainassa. Tuossa on videokuvaa meidän testilennoilta, missä tämä meidän interceptori yrittää tehdä nopeusennätyksiä. Tuossa näkyy itse asiassa, jos katsotaan tuolta oikein välillä, tulee yksi
on uudestaan, kun kuulette, mitä se kuulostaa. No vaikka niin kuulostaa, jos on riittävästi siihen, että kun siellä rintamalla on kymmeniä satoja droneja ilmassa yhtä aikaa, niin tämä on se surina, mitä ne pitää. Olympialähetyksissä kuuluu koko ajan näitä nykyisin, kun Joo. siellä seurataan ne Olen normeja. nähnyt niitä olympiaklippejä, jotka mulla ei koskaan ollut äänet päällä. Ne piipaa. Saan kuulostaa tämmöistä. Ihan sama jo. Se on hollantilainen Drone Guards-niminen firma, joka ne tekee ne kuvaukset. Tosi komeita kuvaa. Ja hyvä esimerkki niin kuin dronien hyötykäytöstä. Ei koskaan nähty näin komeita kuvaa. Varsinkin ne kelkkakuvat siellä tunnelissa, kun menee drone tulee perässä. Se vaikeita lennettä. Mutta tämmöisiä tosiaan niin kuin tämmöisiä interceptor-droneja tekee toki muutkin kuin me. Samoin kuin radiohäirintä varten tekee muutkin kuin me. Mutta niin kuin meidän nopeusennätykset tällä hetkellä, mitä tuolla meidän systeemillä on menty, on ollut 3,5 startin satunnissa, millä sitten saa jo viedä aika hyvin kiinni. Miten sitä radiosignaalia voidaan viedä perille sen häirinnän vallitessa? Riittääkö taajuushyppely tai onko jotain uutta? Nämä kaikki hyppelee tahdolta toisille. Se on ihan niin kuin vakio. Se, mikä siellä on niin kuin havaittu, on se, että nämä niin kuin, no, tässä on itse asiassa tähän liittyvä kuva. Meillä on tämmöinen niin jammeritekniikka, joka pyrkii jättämään ikkunan omien dronien liikennöinnille ja pysäyttämään vihollisen dronien liikennöinnin tällä jammaamistekniikalla. Jos tässä alhaalla katsotaan tätä käyrää, normaali radiosignaalitaseen tässä, tämä keskellä oleva pohjalla oleva taso on se meidän häiriöliikenne. Ja sitten jos me verrataan sitä näiden kahden kuvan välillä, niin siinä näkyy tuommoiset pikkuset ikkunat tai pikkuset reiät, jotka menetään automaattisesti meidän omien dronien liikennöinnille. Niin me kyetään tekemään häiriösignaaleja, jotka pysäyttää kaiken muun paitsi omien dronien lentämisen ja seuraa perässä, kun ne vaihtaa taajuuksia. Ja vaikka siellä on taajuushyppelyt käytössä, nämä ikkunat tippii perässä millisekunnin viiveellä. Niin pienellä viiveellä, että ei haittaa mitään. Eli tämä menee tämmöiseksi kilpajuoksuksi. Kaikkiin tekniikoihin, mitä vihollinen kehittää, niin se kehittää vastalääkkeet ja sitten miettii siihen seuraavan vastalääkkeen. Mutta kieltämättä tämä kehitys, että mitä tehokkaammin eri kommunikaation muotoja kyetään blokkaamaan, niin sitä nopeammin se johtaa tähän tekoälykuvioon. Ja se on sitten se on varmaan niin kuin se, mihin se kilpajuoksu loppuu. Koska jos sulla on täysin autonominen tappajadrooni, niin sulla ei ole enää mitään muuta tapaa torjua sitä kuin yrittää kineettisesti räjäyttää se drooni ampumalla tai lentämällä päin toisella droonilla. Ja se niin kuin se kilpajuoksu vähän niin kuin loppuu siihen. Kaikki tämä tämänkin kilpajuoksu liittyy näihin häirintään tai kuitujen katkomiseen, mutta sitten kun se on täysin tekoälypohjasta, niin sitten se ei enää vaadi sitä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että me tullaan ennen pitkään päätymään semmoiseen tilanteeseen, missä yhä enemmän taistelukentällä koneet taistelee koneita vastaan. Ja sen sijaan, että miehet taistelee miehiä vastaan tai miehet taistelee koneita vastaan, niin koneet taistelee koneita vastaan. Ja tästä nyt yksi tällainen käytännön esimerkki, mitä se niin tulee näyttämään, niin näkyy, kun mulla on tuossa semmoinen esimerkkiklippi. Ukrainalaisten kuitudrooni lentää pellolla ja huomaa venäläisten maadrooni. Tuolta oikealta tulee maadrooni, joka on viemässä täydennystä Venäjän joukoille. Eli siis kone katselee toista konetta. Tässä nyt vielä on ihmiset mukana. Helppo kuvitella, että ei täytyy oikeastaan ihmisiä tarvitse enää mihinkään. Kyllä ne nykyään kuva-algoritmit tunnistaa nämä ihan tarpeeksi hyvin. Ja tässä tapauksessa ihminen tekee sen päätöksen, että tämä maadrooni sitten tuhotaan. Kone tuhoaa toisen koneen. Ja tämä on se kehityssuunta, mihin me ollaan menossa. Ja kyllä tämä varmaan on niin parempi kehityssuunta kuin se, että ihmiset tappelee koneita vastaan, että koneet tappelee koneita vastaan. Mutta kyllä se kieltämättä on vähän tämmöinen tieteiskirjallisuustilanne, että robotit tuolla sitten taistelee taistelukentällä. Ja sitten on parempi tekniikka ja parempi koodi on se, joka voittaa. Mutta joka tapauksessa tämä, se, että mitä me Sensor Fusionissa tehdään, on hyvin selvä. Me rakennetaan laitteita, joilla voi puolustautua
tämän tyyppisiä aseita vastaan. Ja meidän missio on olla ihmisten puolella koneita vastaan. Riippumatta siitä, että onko se maalla, merellä vai veden alla liikkuva drone ja riippumatta siitä, miten sitä kontrolloidaan ja ohjataan. Mikko, miten se laseri ja mikroaaltotorjunta? Joo, kyllä. Lasertorjunta on myöskin mahdollista ja samoin sitten esimerkiksi mikroaallot ja EMPPI, eli elektromagneettinen pulssi. EMPPIä meillä on tutkittu, meillä on siitäkin prototyyppi olemassa, missä on mietitty tämmöistä yhden ajoneuvota, vaikka yhden tankin suojausjärjestelmää. Prototyyppi tasolla toimii ei kovin kauas, mutta esimerkiksi 50 sentin päällä toimii vielä. Kun saadaan niin elektromagneettisella, suunnatulla magneettisella pulssilla tuhottua dronen sisällä olevat komponentit, niin se tulee alas. Mutta tämä esimerkiksi laserpuoli on semmoinen, mitä me on sen verran tutkittu ja todettu, että me ei sinne pane enempää paukkuja tällä hetkellä. Suomessa on yksi toinen firma, joka tutkii laseria hyvin, hyvin vakavissaan, toivottavasti onnistuvat omissa projekteissaan. Lasertorjuntajärjestelmiä pystyy ostamaan tällä hetkellä. Muun muassa Elbit-niminen firma Israelissa tekee semmoisia, maksaa 15 miljoonaa, on semmoisen tuplaperävaunun rekan kokoinen, että hyvin niin kuin erityyppinen. Ja itse asiassa nykypäivän taistelukentällä hyvin lyhytikäinen laite. Semmoista tuhottaisiin hyvin nopeasti droneilla, jos tämmöinen sinne vieressä. Mutta varmasti nämä on yksi näistä vaihtoehdoista. Ja se on myöskin mielenkiintoista, että mitä tämmöiselle dronelle tapahtuu, kun sitä ruvetaan häiritsemään. Se riippuu hyvin paljon siitä, että onko se siviilidroni vai sotilasdroni. Jos me otetaan nyt kuvitteellinen esimerkki, että meillä on täällä tämä meidän tekemä AirFence. Ja ilmasta liittää tämä drooni tässä näin, jota pyritään torjumaan. Mä oon se pilotti, mä oon nyt tässä tapauksessa vihollinen. Mulla on täällä kauko-ohjaaja ja me lentelemme tässä. No, AirFence aloittaa häirintälähetyksen. Niin kauan kun tämä drone on lähempänä AirFencea, niin se voittaa mut. Jos kuvitellaan, että lähetyssignaalit on suunnilleen yhtä tehokkaat, niin yleensä nyt ei ole, mutta esimerkiksi kannattaa hyvästä. Siitä seuraa se, että jos se on harrastelijan drone, se menettää yhteyden pilottiinsa. Eli jos on vaikka tämmöinen DJI, mikä voi ostaa verkkokauppakomista ja tulee häirintäsignaali, se ei enää kuule minua eli pilottia, niin se palaa kotiin. Se on lähtiessä ottanut GPS-koordinaatit talteen, jos GPS toimii ja tietysti siviilikäytössä se yleensä toimii, toisin kuin taistelukentällä, se lähtee tulemaan takaisin mua kohti. Ja sitten kun se on tarpeeksi lähellä mua, niin sitten mun kaukosääntinen signaali voittaa. Sitten se on niin lähellä, että tämä mun signaali on kovempi kuin tuo häirintäsignaali, jolloin mä saan sen takaisin hallintaan. Sitten kun se on vaikka 500 metrin päässä, niin sitten mä voin taas lentää sinne. Kun mä lähden takaisin sinne, mihin mä olin menossa, ja häirintäsignaali voittaa, sitten tulee tämmöinen ping-pong. Tämä drone yrittää mennä, mihin mä yritän lentää sitä, ja sitten se tulee takaisin kotiin, kun se ei pääse sinne, ja sitten taas lähtee takaisin, kun mä yritän saada tämmöinen ping-pong. Jos se on sotilasdrone tuolla rintamalla, ja siinä on mukana hyötykuormaa, siis ontelopanosta ja vastaan, ne ei tule kotiin. Ne ei koskaan suunniteltu silloin, niitä ei haluta kotiin, koska niissä on räjähdys. Ne tulee alas. Kun ne menettää signaalin pilottiin ja se ei palaudu muutamassa sekunnissa, niin ne tipahtaa vaan maailmaan ja räjähtää siihen, mistä ne on sinä tilanteessa. Tämä on se, mikä meidän kokemus näistä on. Joka tapauksessa nyt, kun mä oon tätä drone-puolta tehnyt viime kesästä alkaen, niin olen oppinut paljon uudesta alasta ja oppinut paljon myöskin siitä, miten tässä on kuitenkin paljon niitä samoja teemoja kuin mun aikaisemmissa rolleissa. Mun mielestä on niin tosi hienoa, että meillä on tuollaisia laitteita niin kuin toi, mikä mulla on tässä pöydällä, joka siis on tehty tuolla Vantaalla. Meillä on valmistuslinja tuossa lentokentän vieressä, missä meillä on toimitilat. Ja näitä viedään sitten Suomesta ympäri maailmaa NATO-maihin. Ukrainassa ne tosiaan näitä on ollut käytössä nyt kohta 3,5 vuotta. Ja jatkossakin tullaan varmasti olemaan siellä aktiivinen toimija. Siinä varmaankin näin, mitä mulla oli tänään teille kerrottavaa. Sitten voidaan siirtyä kysymyksiin ja keskusteluun. Kiitos! Ja sieltä. Kun tämä automatiikka alkaa olla ihmistä
onko Suomi sinun mielestäsi tuhannut 10 miljardia vanhanaikaisia 3-5 hävittäjää? Esimerkiksi amerikkalaiset on testannut sillä tavalla, että on pantu miehitetty hävittäjä miehittämättömiä. Joka kerta miehittämätön hävittäjä on ampunut alas miehitetty hävittäjä. Toivottavasti tulokset on saanut, mutta näin kerrotaan. Multa on useampikin toimittaja kysynyt vähän tämän saman kysymyksen, että olisiko pitänyt ne F-35 vähän laittaa droonitorjunta tai droneihin. Ja mä sanoin, että ei me voida tehdä valintaa hävittäjien ja dronien välillä. Me tarvitaan molemmat. Suomi on iso maa, eikä se uhka ole pelkästään drone. Me tarvitaan niin kuin, semmoista kykyä, joka toivon mukaan estää kukaan ei tule tänne yrittämään. Ja tuommoinen F-35-laivasto, mikä meillä nyt on rakentumassa, on kyllä malliesimerkki siihen, joka on aika pelottava konkreettinen niin kuin, puolustuksen ylläpitäjä. Mutta me tarvitaan molemmat. Ja drone-puolella meillä tehdään dronen torjuntaa, mutta me tarvitaan myöskin dronen hyökkäyskykyä. Ja ihan sama voi sanoa kyberin puolesta. Pitäisikö Suomella olla kyky hyökätä verkossa? No totta kai. Ehdottomasti. Suomella pitää olla kyky hyökätä vihollisen järjestelmiä, tuhota vihollisen järjestelmiä, vakoilla niissä, häiritä niitä. Me ei tietenkään haluta käyttää tätä kykyä. Se, että meillä on kyky siihen, ei tarkoita, että me tehtäisiin niin. Ihan sama kuin se, että me joka päivä koulutetaan varusmiehiä ampumaan rynkyllä mahdollisimman tappavasti. Ei tarkoita, että me haluttaisiin tappaa ketään. Meillä pitää olla kyky siihen, jotta meillä on uskottava puolustus. Uskottava kyberpuolustus tarkoittaa kykyä hyökätä. Uskottava droonipuolustus tarkoittaa kykyä hyökätä. Se ei tarkoita sitä, että me vaan hyökätään. Muita kysymyksiä? Oliko? Mä voisin näistä itsenäisistä tekoälypohjaisista hyökkäyvistä, enikseen myös puolustavista droonista kysynyt, kun valokuvauksesta on tuttua se, että siellä on kasvojen tunnistus, mutta uudet kamerat, niissä voi valita, että valitseeko ajoneuvon tai eläimen tai rakennuksen tunnistuksen, ja kameran valmistajat kilpailevat, kenellä on nopein jatkuva kohteen seuranta. Tämä on tässä ihan samasta tekniikasta kysymys. Se on vaan niin kuin se interface, onko se sitten kameran lautasin vai sitten tämä ohjausjärjestelmän droonissa. Pelataanko samoilla algoritmeilla? Juu, hyvin pitkälti samoilla, ei välttämättä ihan kirjaimellisesti, mutta siis samaan tieteeseen ja tekniikkaan pohjautuvia laitteita. Tuolla niin kuin rintamakäytössä ne usein sitten ei ole näitä niin kuin tosiaan samoja laitteita, mitä kaupasta saa ostaa, mutta se alkutekniikka on kyllä hyvin lähellä. Siellä on niin kuin nämä kuvantunnistusalgoritmit, on melkein kaikki pohjautuu muutamaan yleiseen avoimen lähdekoodin algoritmiin. Vaikkapa semmoiseen algoritmiin kuin YOLO, joka on muodostunut niin kuin standardiksi alalla, koska se on niin hyvä tunnistamaan erilaisia ja niin nopea tunnistamaan erilaisia kohteita, on se sitten ihmisiä tai mitä tahansa muutakin. Ja aika usein niitä samoja algoritmeja siellä sitten pyöritellään alla. Tämmöinen niin kuin drone-osaamisen Kiina-keskittyminen on hyvin selvä. Että tämän DJI on maininnut monen kertaan. Se on ylivoimaisesti maailman suurin valmistaja. Kiinassa on muutama muu iso valmistaja, joka tekee kanssa droneja. Toki sitten valmistajia on muuallakin. Euroopan suurin on kai Parrot, joka on ranskalainen. Ja kuten aikaisemmin jo sanoin, niin sitten kun sota on ohitti, niin on aika ilmiselvää, että Ukrainasta tulee merkittäviä alan toimijoita. Mutta kyllä mielellään näkisin, että niin kun tätä tekniikkaa osattaisiin tehdä muuallakin kuin Kiinassa ihan tämän huoltovarmuuden kannalta. Muita kysymyksiä? Liekö siellä Raumalla, missä tehdään näitä uusia korvetteja, niin ollaan varmaan ajan tasalla myöskin näistä kuvioista, vai kuinka? Kiitos kysymystä, en kommentoi. Onko muita kysymyksiä? Ole hyvä. Mietin, että käydäänkö sen ympärillä jotain mielenkiintoista eettistä tai filosofista keskustelua, että se tekoälydrooni on se tappamispäätöksen tekevä. Loistava kysymys. Ja esimerkiksi vaikkapa niin kuin olisi vaikea nähdä, että vaikka suomalainen droonivalmistaja lähtisi valmistamaan droonia, joka tehtävänä olisi itsenäisesti paikallista ja tappaa ja päättää, tehdä se tappopäätös ilman johtoa tai ilman niin kuin ihmistä siinä luuvissa. Mutta sekä Venäjä että Ukraina on jo tehty tätä. Eli ei pelkästään Venäjä, myöskin Ukrainassa on tehty tämmöisiä droneja, jotka esimerkiksi siinä vaiheessa, kun ne menettää yhteyden, niin radioyhteys katkee syystä vai toisesta, ne jatkaa sen mission eteenpäin. Olettaen, että ne on aika lähellä kohteitaan ja pystyy tunnistamaan, mihin ne on menossa ja tekee sen loppuun asti. Tai vielä pidemmälle meneviä.
Ja se, kyllä se tavallaan ymmärtää, kun tilanne siellä on mikä se on, niin kyllä siellä on kaikki keinot käytössä. Myöskin sellaiset keinot, missä me rauhantilassa olevat maat niin koetaan, että tässä on tämmöinen niin raja, mitä me ei haluta ylittää. Ja siellä se raja on jo ylitetty. Samoin on ollut mielenkiintoista seurata, miten nämä niin kuin suunnistamisalgoritmit on niin kuin kehittynyt. Radioliikenteen häirintä ja GPS tai yleensäkin GNSS, paikannusalgoritmien häirintä on niin arkista siellä, että siellä on näillä pitkän matkan droneilla saattaa olla niin kuin esimerkiksi maan muotoihin pohjautuvia ja karttapohjiin pohjautuvia suunnittelualgoritmeja. Eli ne lentää moottoriteitten tai jokiin mukaan, kunnes se huomaa, että nyt se kaupunki, mihin ollaan menossa, on tuossa oikealla ja tuossa on kirkko ja tuossa on se asevarikko. Ja kaikki pohjautuvat kameroihin. Ja jos on hyvä sää ja kirkastuu, niin löytää perille, jos on pilvistä tai yö, niin ei. Mutta ei vain mitään niin kuin, radiosignaalia estää niin kuin suunnistamiseen. Jos oletetaan, että sillä teidän kontilla pystytään 3D-tulostamaan noita droneja, niin onko siinä sellaisia raaka-aineita tai osia, mitkä pakko tuoda ulkomailta? Esimerkiksi tarvitaanko akkuun niitä kiinalaisia metalleja? Kyllä. Tällä hetkellä vastaus on kyllä. Samoin sähkömoottoreihin, hyvin pieniin kevyisiin sähkömoottoreihin, mihin meillä on päässyt. On käytännössä aina kiinalaisia osia. Mutta kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin Ukraina minun käsitykseni mukaan on jo tilanteessa, että ne kykenevät tekemään kaikki nämäkin itse. Viimeisesti magneetit on viimeinen, mitä ne ei oikein kykene tekemään, ja sinäkin on menossa. Magneettia tarvitaan sinne moottorin sisälle. Mutta tämä mikä meidän prototyyppi, tämä droonitehdas tällä hetkellä on, niin kyllä joo. Meidän 3D-tulostimet, mitä me käytetään siellä, on tsekeissä tehty. Luovi tulee Euroopasta, mutta moottoreiden osat tulee kyllä vielä Kiinasta. Pitää pystyä korvaamaan ne, mutta askel kerralla. Jos Kiina on johtava tuossa droonialueella, niin miten Yhdysvaltojen suhde käyvät kilpailuun? No Yhdysvallat on kyllä tosi hyvä niissä isoissa droneissa, eli näissä tämmöisissä suihkumoottorikäyttöisissä vakoiludroneissa ja myöskin iskudroneissa tai sellaisia, jotka ampuu ohjuksia, joilla ne pystyy lentämään tuhansia kilometriä, pysymään melkein niin kuin, en nyt ikuisesti ilmassa, mutta todella pitkiä aikoja ilmassa. Siellä he on aina ollut johtaja. Se on jo sieltä Persialahden sodanlahdilta asti. Nyt sitten tämmöiset pienemmät dronit, FPV-dronit tai tämmöiset kamikaze-tyyppiset dronit, niin toki siellä tätä tutkitaan paljon, mutta ei ole mikään merkittävä valmistaja. Ehkä ainoa sellainen iso poikkeus on Anduril, joka on tämmöinen kasvava yhdysvaltalainen uuden sukupolven puolustusvälinen valmistaja. Puolustusvälinen valmistusfirmoissa on vähän niin kuin kaksi eri sukupolvia. On nämä niin kuin perinteiset isot Lockheed Martinit ja Boeingit tai Patriot ja Instat. Todella isoja yrityksiä, jotka tekee yhteisiä tuotekehitysprojekteja puolustusvoimien kanssa, jotka saattaa kestää vuosikymmenen ja rakennetaan joku uusi korvetti tai uusi tankki tai miehistä kuljetusauto, jossa valtio kustantaa sen tuotekehityksen. Sitten on näitä uuden sukupolven puolustusvälinen valmistajia, kuten vaikka tämä Anduril Yhdysvalloista tai vaikka me, joka vaan itse toteaa, että ei tämmöistä tuotetta, kuten vaikka tarvitaan. Kukaan ei rahoita yhtään mitään. Omalla rahoituksella tehdään oma tuotekehitys ja tehdään valmis tuote. Sitten mennään sen tuotteen kanssa kysymään, että hei, haluatko kukaan tällaista? Ei tätäkään kukaan tilannut, tästä konttisysteemiä kukaan ei tilannut, eikä rahoittanut. Kaikki on tehty omalla rahoituksella. Uskon, että ostajia löytyy sitten, kun se on todistettu, että se toimii. Tämä on tämmöinen vähän erilainen maa kuin näillä perinteisillä valmistajilla. Ja se Yhdysvaltain asemarkkina on ollut pitkälti näiden ikivanhoissa, melkein 100 vuotta vanhojen jättimäisen suurien käsissä, mutta nyt sekin on muuttumassa. Ja semmoisen sanon vielä tästä Yhdysvaltain nykyaikaisista puolustusvälin valmistajista, että siellä on niin kuin Ukrainan torjuntadroneista, tämän tyyppistä droneista, aika ison osan valmistaa firma, jonka päärahoittaja on Googlen entinen toimitusjohtaja Erik Schmidt, joka firma taitaa teknisesti olla ukrainalainen, mutta on siis kyllä hyvin jenkkitaustainen, vaikka valmistaakin kaiken Ukrainassa. Mutta kyllä se tämmöisiä niin taustoja löytyy. Yes. Tässä oli joku ihan viime päivänä uutinen, että NATO-harjoituksissa niin ukrainalainen 10 hengen
joukko oli peitonnut NATO-joukot menneen tullen. Niin oliko tämä tiedossa etukäteen, demonstroitiin tässä jotain vai mikä petti? Näin saman uutisen, mutta mulla ei ole muuta tietoa siitä. Mutta en nyt oikeastaan ole yllättynyt. Että jos ei siellä ollut näillä vastajoukoilla, NATO-joukoilla, jos ei niillä ollut tällaisia, niin kyllä sen tietää, että kyllä ne sieltä napsitaan pois. Ja ukrainalaiset on niin kyllä napsia, kun ne on sitä tehnyt 4 vuotta oikeassa toiminnassa. Eli tämä on ihan oleellisen tärkeää, että ajoneuvoilla, miehistökuljetuslaitteistolla ja tankeissa ja yksittäisillä sotilailla on kyky havaita droonit, että pystytään tekemään väistöjä tai sitten pyritään torjumaan niitä. Jos ei sitä tehdä, niin siinä käy ihan varmasti. Yes. Minkä hintaisia on nämä laitteet, mitä sulla on täällä nyt tässä testillä? Firebench 7, tuossa on noin 160 tonnia, tämä on 40 500 euroa tässä. Nämä on ihan mistä hinnat löytyy suoraan meidän webistä. Tämäkin on yksi asia, mitä kun puhuin näistä vanhanaikaisista puolustusvälineen valmistajista ja nykyaikaisista. Niin kun mennään kysymään Pasin hintaa Patrialta, niin et saa kyllä hintaa. Tämä on siis 40 500 euroa. Tässä löytyy suoraan meidän PDF:stä. Ja mä oon tästä monin kertaan puhunut jo edellisen urani aikana, että niin kun puhutaan jostain ohjelmistopaketista ja siellä lukee verkkosivulla, että soittakaa, niin neuvotellaan hinnasta. Se on aina nyppinen mua. Jos ei sitä niin kyetä hinnoittelemaan läpinäkyvästi, niin kyllä se kuulostaa siltä, että joku yrittää vetää välistä ja raskaasti. Ja olen monelle tämmöiselle toimittajalle sanonut, että teillä ei ole hintoja webissä. Mutta jos me mennään tuonne SpaceXn sivuille, niin siellä on PDF, jossa on taulukko, jossa on hinnat dollars ja kilo to orbit. Montako taalaa maksaa kilon lähettäminen maalta kiertävälle radalle? Niillä on niin PDF, tämän hinta. Ja tämä on aika mutkikas tuote, tämä tässä näin. Ja tämä teidän softa voi olla mutkikas, mutta ei ole näin mutkikas. Ja jos näin on hintaverkossa, niin teillekin voisi olla hintaverkossa. No meillä on hintaverkossa. Suomessa sitten sanoin, että paljon komponentit maksaa tähän 160. Ei sinne päinkään. Ei sinne päinkään. Mutta eikö se olekaan se eroinen asia. Ihan samalla tavalla. Kyllä se tuote pitää hinnoitella sellainen, mikä se hyöty asiakkaalle on. Ei sillä ole mitään merkitystä paljon, kun se valmistaminen maksaa, vaan se hyöty. Varsin hyödyntö laite, se on monta kertaa todettu. Tämä on se syy, minkä takia esimerkiksi ukrainalaiset, kun heiltä eri Euroopan maat kysyy avustuspaketeissa, mitä te haluatte sinne avustuspakettiin, niin usein haluaa näitä. Tämä on se yksi reitti, mitä tehtiin näitä sinne. Voiko sitä jotenkin kuvata, miten avointa tämä tuotekehittely on tällä rintamalla, eli paljonko niitä voidaan avoimesti ja muuten käyttää toistensa tuotteita? En ole ihan varma, mitä kysyt. Avaa vähän vielä. Että jos haluaa käyttää naapurin konetta, niin pitääkö se ottaa sieltä rintamalta ja katsoa, miten se on tehty? Tai voiko sitä tietoa jostain muualta löytää? Jos haluaa käyttää naapurikonetta, siis venäläisten konetta, niin miten käydään? Lakioida sitä. Lakioida? Niin. No, en oikeastaan osaa tähän sanoa juuta enkä jaata, koska totta kai venäläisillä on omat dronin tunnistamisjärjestelmänsä ja dronin häirintäjärjestelmät, josta me ei oikeastaan tiedetä paljon, ei ole niitä kauheasti katseltu. Mutta toki me venäläisten droneja katsellaan koko ajan ja pyydetään meillähän on siis Kiovassa konttori ja meillä on hyvät kontaktit sinne etulinjaan tai alueelle, missä sitä ongelmaa nyt paljon on, niin sieltä saadaan näytteitä radioista tai piirikorteista tai ohjaussignaaleista. Mielenkiintoinen oli just kuukausi sitten löytyi tuommoinen Orlan, johon oli runkoon integroitu Starlink-antenni. Jos kukaan teistä on koskaan Starlink-antenni nähnyt, se on semmoinen 4-kanttinen valkoinen tai kokoinen levy. Ja se oli maahan drooni, jossa siivinen drooni, jossa osa rungosta oli sitä levyä. Se oli korvattu osa rungosta Starlink-antennilla. Talouskäytetty sen kontrollointia. Kaikkea tämmöistä tuotekehitystietoa kerätään, mutta se liittyy ennen kaikkea sellaisiin droneihin. Ja mä otan vielä pari kysymystä ja sitten varmaan ollaan valmiita siellä takarivissä. Mitä tiedetään tai voidaan sanoa Venäjän ikään kuin omasta drooniosaamisesta ja droonin kehittämiskyvystä? No Ukraina oli se, joka otti tämän aloitteen käsinsä ihan selvästi. Eli nämä FPV-droonit ja niiden käyttöönotto silloin sodan alussa oli täysin ukrainalaisten käsissä. Mutta sitten
näiden isojen siivellisten hyökkäysdroonien valmistaminen, niin Venäjä kyllä on selvä johtaja näissä. Nämä on geraneita, Ukrainassa kuvattuja maahan ammuttuja geraneita. Siinä näkyy ihminen ylhäällä, että se on niin kuin 3 metrin leveys. Mä usein kuvaan, että se on niin kuin autotallin oven kokoinen. Perässä näkyy 2-moottori ja 1 propelli. Nämä ei ole kovin kalliita, ei ole kummusia tehdä, mutta tehdään tosiaan satoja tai tuhansia kilsoja. Kantaa mukana räjähdysaineita. Usein vielä silleen, että siellä on vierekkäin niin tämä parvennan geraneita ja sitten kerberoita, jotka on niin vanerista tehtyjä, samannäköisiä, jossa ei ole edes räjähdysaineita, jotka vaan on hämäämässä. Kerää tulta, eli torjunta osuu osittain niihin kerberoihin, joilla ei tarkoituskaan mennä mihinkään, jotta nämä geranit pääsisivät perille asti. Näissä Venäjä on kyllä niin kuin, tekee näitä paljon enemmän kuin kukaan. Nämä pohjautuu iranilaiseen Shahed niin kuin perusrakenteeseen, ja Venäjä tekee näitä monta kertaa enemmän kuin Iran on koskaan. Ja tämä selittää nämä suuret määrät, mitä nähdään siellä Ukrainassa. Tässä on 2 viikkoa. Tuolla tiedekäytössä näkee nykyään sellaisia tuhansien dronin parveja, jotka on hyvin koordinoista, kun lintuparat menee. Pystyykö toi puhuttaa kaikki kerralla vai pitääkö yksi kerralla 7000 dronia? Se ottaa ne kaikki kerrallaan alas. Ottaa. Joo. Ja nämä tämmöiset, mitä nähdään joskus niin kuin ilotulitusten korvaajana tai muuta tämmöisessä show-käytössä, jossa on värikkäitä droneja isolla alueella ja pystyy tekemään tekstejä tai kuvia ilmaan. Aivan hämmästyttävää tekniikkaa. Ja yksi maailman johtavia yrityksiä tällä alalla on suomalainen. Tässä on Kampin keskuksessa päämajansa pitävä Fly by Guys, joka tekee näitä drone-showta ympäri maailmaa, Dubaissa ja Japanissa ja vaikka missä. Näitäkin on toki monia, mutta yksi näistä niin eniten ehkä näkyvistä alatiedoista on suomalainen yritys. On tuttuja kavereita. Joo, tässä on tänään Hesarissa just juttu saaristosta, miten saaristolaisten lukumäärä ikävä kyllä koko ajan vähenee ja he ovat niin tärkeitä turvatekijöitä, että he ovat siellä saaristossa ja huomaavat näitä muutoksia. Niin voidaanko näillä laitteilla pikkuhiljaa korvata niitä saaristolaisia? Toimiiko ne niin ympäri vuorokautisesti siellä, kun viedään sinne saareen näitä? Niin ei, mutta voidaan huoltaa niitä saarissa asuvia näiden avulla helposti. Sinne voisi lähettää vuonahuoltoa tai mitä tarvikkeita ne tarvitaan. Tämmöinen kuvio tulee ensimmäisenä mieleen. Mutta kyllähän näitä käytetään vaikka niin kuin voimalinjojen valvonnassa, mikä tehtiin ennen helikopterilla. Tehdään nykyään droonilla. Niin kun pannaan tarpeeksi iso drooni ja tarpeeksi iso akut, niin voi lentää 10 kilometrejä. Niitä pystyy tekemään tätä valvontatyötä. Ja kamerathan on tosi hyviä nykyvehkeissä, niin kuin varmaan useimmat on nähnyt. Otatko vielä yhden? Otan viimeisen kysymyksen sitten loppuun. No, voin loppuun tuosta kone vastaan koneen. Minkälaisia visioita? Niin tuosta eteen kun puolet tasoittuu ja yritetään torjua toisten droneja. Eiköhän tämä vastaisi positiivisesti. Pitääkö itsenaamia tuolla viholliseksi? Niin, hyvä kysymys. Jos pukeutuisi Terminaattoriksi, niin selviäisikö sitten? No, ehkä se kysymys tässä ei... Ehkä se on isompi kysymys. Ehkä se on isompi kysymys siinä mielessä, että niin kun tämä tekoälymullistus, joka nyt on 5 vuotta muuttunut maailmaa, niin kun vaikuttaa kaikkeen. Se vaikuttaa konflikteihin ja sotaan kanssa. Varmaan se itse avainkysymys on se, että missä vaiheessa koneet voittaa ihmiset kaikilla alueilla. Ja se tulee tapahtumaan lähivuosina tai vuosikymmeninä, mutta se tulee tapahtumaan. Koneet on ohittanut ihmiset laskukyvyssä ja muistissa jo kauan sitten. Ohittanut monessa muussakin asiassa, niin kuin vaikka shakin pelussa, ja nyt sitten ohittaa runoilussa ja sävellyskyvyssä ja elokuvien ohjaamisessa, mikä tuntuu pahalta. Ja sitten tulee ohittamaan ennen pitkään kaikessa. Myöskin todennäköisesti kaikessa, mikä tapahtuu reaalimaailmassa tämmöisten robotisaation kautta. Ja sitten jää vähän epäselväksi, että mikä se ihmisen tarve ja rooli oikein on ja mitä olivat tällä planeetalla elää 1000 vuoden kuluttua. Tietoisuus. Niin. Pystytäänkö me siirtämään ihmisen tietoisuus jonnekin ympäristöön, jossa se ei ole enää biologisessa ympäristössä vai ei. Me täytetään vähän tämmöiseen tieteiskirjallisuuden saralle, koska sitten jos me uskotaan, että ihmisen tietoisuus voidaan siirtää lihasta
silikoonille. Sitten jäljelle jää vain enää yksi kysymys, ja se on se, että jos me uskotaan, että näin joskus pystyy tapahtumaan, niin tulee se tapahtumaan tulevaisuudessa, vai onko se tapahtunut jo menneisyydessä? Tätä näin. Oikein mukavaa iltaa kaikille. Kiitos. Kiitos Jukko hienosta ja kattavasta esityksestä. Minäkin saatoin tässä vaan jäädä seuraamaan hienoja kysymyksiä, että oli sen merkki, että esitin onnistunut kysymyksiä jouduttiin jo mutta esitin niin monia hienoja ajatuksia, että yksi ainakin tuossa jäi omaan mieleen, se on tämä, että mitään ei voi oikein tehdä ennakkoon, että nykyään kehitys on niin nopeaa, että se oikein voi mihinkään valmistautua, mutta sekin herättää sitten sen kysymyksen, että onko potentiaalisesti tekoäly jo niin kehittynyt, että se voisi sitten jatkaa tätä automaattista rumpaa nykyisellä lailla, pitääkö meidän sitä tekoälyä kuitenkin koko ajan kehittää, että ei meillä vielä sellaista tekoälyä kuitenkaan, joka riittäisi. Että se ei ole niin kuin potentiaalisesti olemassa. Tuntuu, että mikään ei riitä. Niin, se tuntuu. Mutta ehkä tässä kun luonnonfilosofian seurassa ollaan, niin voidaan ajatella, että jotain sellaista vielä kuitenkin on jäljellä semmoista ikuista ja pysyvää niin kuin filosofiasti, niin sodan filosofiahan on kuitenkin hyvin vanhaa perua, kiinalaista perua, ja se on aika kestäväksi osoittautunut. Suomikin pärjäsi sillä aika hyvin. Mutta että siinä sitten sodan filosofiassa on tämmöisiä suuria periaatteita, niin kuin, että tarvitaan strategiaa, taktiikkaa, logistiikka, tämähän on yhtä logistiikka, ja sitten preparaatiota, eli valmistautumista, no sekin tuli sinulla esiin. Ja sitten vielä resurssien allokointi. Ja kaikki tämä oli sinun esitelmäsi jo rakennettu, että tästä ympyrä meni niin kuin yhteen. Mutta aika paljon muutostakin on tapahtunut sen siitä kiinalaisesta filosofiasta asti. Mutta ruutiahan ne käytti jo siellä. Kyllä, edelleen. Joo, kiitoksia. Kiitokset. Joo, erinomaisesti.